Lämpöä ei ole, Uri, pyys mä toteamaan, onko lämpöä. Can I try? Yes, put your finger, just hold it. There is no heat. Ei ole lämpöä yhtään. Can you see how it's moving? Se heiluu... heiluu huomattavasti. No. It's, yeah, it's, I think the metal is giving away. Yes, it's breaking. It's, yeah. Se murtuu. Se murtuu luultavasti. Look, can you see it? Yes. It's the, and look, touch here, there's no heat. Where it's... It's going to break down, yeah. Yes, yes. Onko sun... Hold it a little stronger in your hand. Ei. Wait. Kohdistuuko siihen voimaa? He is holding it. Yeah, he's, he's asking if there's any force in Petty's hand. No, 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 there is... nothing. It's become... it's like plastic. No. No, aivan kuin muovi. Kyllä. No. Oh, there. Right? See? Thanks. Iiro, Iiro ei taputa. Tässä siis oikea Uri Geller, ja kun sinä, Iiro, katselit tuota esitystä, niin sua hieman nauratti tässä siis. Mitäs mielelläni sä katselit näitä kuvia? No mä katsoin sitä, kyllähän siinä huomassa on loistava showmies ja hyvä näyttelijä ja hyvä taikuri, mutta mitään yliluonnollista tossa ei oo. Et se niinku kaikki on täysin luonnollista ja sorminäppäryyttä pitkälle. Siis me suomalaiset, jotka silloin istuimme henkeämme pidätellen kuvaruutujen ääressä, niin meihin tuohon me suurimpaan osaan, ainakin minuun, meni ihan täydessä. Joo, teille suomalaisille. Joo, mut siis sä väität, että tää oli pelkkä taikurin tekemä temppu. Pystyisitkö sinä tekemään ton saman? No totta kai pystyis, että toi on, ei ole perustemppu, mutta pitkälle viety taikuri niin kyllä pitäisi opetella. Kyllä mä pystyn tehdä tuota samaa, että jos jollain olisi lusikoita, niin pystyy taatusti tekemään tommosia temppuja. Jos jollain olisi lusikoita, hän kysyy. Ei sulla ole lusikoita. Mulla ei kuule ole. Ei mullakaan, minä en tee. Jos minä nyt työnnän käteni taskuun, taikuri Veijalainen, älä sano, että siellä on niin mitään. Kuinka alkaa hokkus pokkus, huh! En minä, ei. Siellä on lusikoita! Eli nyt pistetään taikuri Iiro niin kuin totisen paikan eteen. Kata, minä pitelen, kokeile, taipuuko. Ei ovat mun voimilla kyllä ainakaan. Kaikki näin ovat aitoja lusikoita. No näyttää. Yleisradion kuppilasta varastettuja. No niin. Iiro, valitse mikä lusikka tahansa. Laita mieleen, mitä näytä muuta. Joo. Hyvä. Ja nyt sitten. Eli tätä pitäisi pyrkiä taiputtamaan. Joo, sitä pitäisi pyrkiä. Mä nyt selitän, mitä Uri Geller teki. Joo. Uri Geller oli pelkästään taikuri ja se käytti ajoitusta pitkälle hyväkseen. Eli ennen kuin se oli antanut tämän, tai se oli saanut lusikan lainaksi, ja ennen kuin kukaan muu huomasi, niin Uri taivutti pikkusen sitä pöytää vasten sitä lusikkaa. Ja sitten kun se sai... Onko sulla toista? Ai nyt se rikkoi sen lusikan. Ei se pahasti mennä. No sehän meni poikki äs. Ei. Ei se meni. Kauhean rusaus tuolla. No kokeilas, ei, kokeile säkin, ei ole... On... Eihän tää taivu mihinkään. No niin, ei. Siis eli tää on ihan ehjä. No elikkä sitten... toi on niitä Uri Gellerin temppuja, eli se kaikki perustuu siihen ajoitukseen, eli miten sä saat sen lusikan taivuttu. Eli jos keskittyy tätä lusikkaa, se todella heiluu samalla lailla kurilla. Plastic, miten Uri sanoi sitä. Joo, plastic. Eli käydetään taivuttaa. Kato, se tekee sen. Se todella heiluu tossa. Joo. Kattokaa tarkasti. Plastic. No heat. No heat. Oho! Oho! Me olemme nähneet ihmeen. Me olemme nähneet ihmeen. No heat. Koitapa. No heat. Nouse ja kävele ihmeellä. Ei voi muuta sanoa kuin että hieno juttu toisin sanoen. Mutta taikatemppu. Taikatemppu. Hyvä. Kiitoksia Uri, ei kun Iiro Seppänen. Onnea ja menestystä. Kiitoksia.